30 päivää, kello on nyt 4:30, mä tulin just tässä lentokentälle. Mä oon tosiaan lähes Espanjaan, Hanna luokse Fuengirolaan. Edesin 3:30, mä oon nukunut joku pari tuntia, niin mä oon ihan tötterö. Mutta mun lähtee lento tosiaan 6:30, joten sen takia pitää olla ajoissa täällä. Ja mä ajattelin, että mä yritän nukkua lennolla, mä menen Norwegianilla. Eli mä sanon vaan, että itse paikkaa, tai mä olisin joutunut maksaa 18€. Niin mulla on käytävä paikka, niin mä toivon, että mulla ei vieressä ihmisiä, jotka käy sille koko ajan vessassa, koska mä olisin yrittää nukkua. Koska muuten mä tulen niin tyttöä, kun mä tuun paikalle, tai siis perille, ja sit mä en tajua vaan mistään mitään ja näin. Mutta jees, ei tässä mitään nyt vaan lentokentällä seuraavaksi, tai mä oon jo täällä, mutta lentokentällä täällä parkkihallissa, mutta sisälle nyt seuraavaksi. Ja mä alkaan lentoja sieltä Fuengirolaan, joten tervetuloa mun päivän mukaan. Under the seat in front of him. This way we are able to fit everybody's hand luggage inside of the... No niin, olen päässyt perille Fuengirolaan. Mä menin yksin junalla, metrolla, mä en tiedä oikein kumpi se on, mutta yksin Malagasta tänne. Ja siis mä oon niin ylpeä tästä teisen, koska siis silloin kun me oltiin Hannan kanssa 2016 täällä kahdestaan, niin silloin me mentiin sillä junametrohomma mikä onkaan. Mutta kun mä menin yksin, niin oikeastaan mä oon tosi ylpeä itsestäni. Koska mä oon niin hirveä semmonen ujo ja semmonen, mä en osaa mitään, mä en tiedä mitään. Sitten kun mä menen paniikkiin, niin mä en ainakaan osaa mitään. Mutta nyt mä oon löytänyt Hannan, joten nyt on kaikki hyvin. Tää oli ihan aurinkoista ja täällä on ihan super lämmin. Mulla on siis vaan toppi päällä, mulla on tosi kuuma täällä, joku 23 astetta. Ja mulla onkin pitkät housut päällä, että vähän kuuma, mutta matkalaukussa on sitten tietenkin sortseja mukana. Mut joo, täällä mä oon 3 tunnin yöunin tai 2 tunnin yöunin. Mennään, mut ei siinä. Hyvä fiilis, kun mä oon täällä ja... Jes, nyt. Tää on hieman vaikea kuvata, että täällä on niin paljon ihmisiä, että mä koko ajan meinaan osuttaa kameralla kaikki päähän. Mut Yes. Me tultiin nyt Hannalle ja näille, sama paikka kuin viimeksi, ja siis näkymät edelleenkin niin kuin... Ui, joku ötökkä. Nää näkymät on niin kuin niin, jotain niin upeita. Nyt mulla on video shortsit päällä, koska se täällä on aivan ihanan lämmin. Mennään kohtaa altaille vähän uimaan ja varmaan otan itse vähän aurinkoa ja jes, mä oon odottanut tätä, koska mä oon siis oikeesti kalpea kuin kalkkilaivan kapteeni, mä oon odottanut tätä, että mä saattaa aurinkoa, mä saan uida ja niin kuin oi vitsi. Ihan super ihanaa. Nyt me ollaan oltu vähän tuolla altailla ottamassa aurinkoa ja uimassa ja mä sain pikkaset rajat myös. Tosin oli siis otin aurinkoa vaan vajaan tunnin. Niin en hirveästi ehtinyt tänään, mutta ajattelin, että päivittäin niin kävisin ainakin jonkun tunnin tai pari ottamassa aurinkoa. Että jos en halua jokerta tai lähteä mukaan, niin mä lähden yksin. Mutta sitten kun mä kerrankin tänään on tullut täällä lämmin, niin mä haluan oikeasti ottaa aurinkoa, koska mä rakastan sitä. Ja oli ihan lämmintä vettä ja altaa siis verrattuna niin kuin meriveteen. Ei merivesikään täällä mitenkään hirveän kylmää verrattuna Suomeen. Mutta kuitenkin niin altaus oli vielä lämpimää vettä ja nyt me lähdetään vähän kaupoille. Ainakin ruokakauppaan pojat ja Hanna. Ja sitten me tuodaan pojat kotiin ja me lähdetään Hannan kanssa vielä kauppakeskukseen vähän kiertelee. Ja mä katsoin, jos mä löytäisin bikinit itselleni. Ja niin, jos mä löytäisin itselleni niin bikinit ja sitten jotkut sandalit tai jotkut varmastusta jotain sen tyyppistä. Niin mä en katso, jos löytäisin sitten jotain semmoista. Mä sittenkin ilmeisesti onnistuin palamaan se ei varmaan näy tossa, mutta tosta kohtaa. Mä olin tosiaan tunnin auringossa, okei, no puolitoista ehkä, koska mä olin tunnin aurinkoa ja mä ei ihan puolitoista, no tuntia 15 minuuttia. Mut täällä on niin lämmin, että mä onnistuin palaa. Mut siis mä ymmärrän vielä ton kohan, mut sit mä niinku tästä ja tästä palon ja mä en ymmärrä sitä kohtaa. Mut joo, me tosiaan ollaan nyt käyty vähän asioilla ja nyt me mennään Hannan kanssa Miramariin, eli sinne kauppakeskukseen. Ja mä menen katsoa, jos mä löydän vähän babyoilia, koska se on tärkeä lusketuksessa. Mutta jos käytätte babyoilia, niin no en suosittele, koska palaa paljon helpommin, mutta jos käytätte, niin laittakaa aika aurinkorasvaa. Se on tärkeetä. Ja sit mä katsoin, että löydän uudet biksut, koska mun bikinit oli jo pienet mulle. Ja sitten mitäköhän muuta, mä en muistais enää. Mut mulla on semmoinen lista, mitä mä katon, että
jos mä löydän siltä jotain, mutta kello on nyt, paljon kello? Alkoikko? Kello on 27 ja mä edelleenkin kävelen täällä sortseissa, koska täällä on ihan superlämmin. Siis tää on, niinku, tää on ihanaa, siis tätä mä rakastan kesässäkin, niin kuin meillä Suomessa, että silloin kun on lämmin, pystyy oikeesti vaan kävellä sortsit ja toppi päälle, se on niinku niin ihanaa, koska on niin vähän vaatteita ja en mä tiedä, kesä on ihan aikaa. Mutta joo, nyt Miramariin seuraavaksi. Mä käytiin Hannan kanssa äsken kaupassa ja ostin limpparia, yllätys. What a surprise! Ja kello on nytten 21.09. Niin, kello on tosiaan 10.09 ja nyt mennään takaisin. Mä ihan turhaan laitoin pitkät housut ja neuleen päälle, koska täällä on edelleenkin tosi lämmin. Mut kun, silloin kun mä olin jouluna täällä, no onko yllättävää, että 5 kuukautta myöhemmin on lempimämpi, mut se, että silloin mä en ois pärjännyt enää illalla ilman pitkiä housuja ja pitkää paitaa, mutta nyt täällä on kyllä niin lämmin, että oisin pärjännyt, mutta jos mä ostin vauvaöljyä, niin mä saisin ruskettua ja mä toivon, että tää on niinku sellaista hyvää, koska tää kuitenkin maksoi joku 3 euroa, niin mä toivon, että se ei ole mitään. Se näytti hirveän sellaista vetisältä, niin mä toivon, että se ei ole mitään tosi huonoa. Mut jees, oon ihan super väsynyt tosiaan sen mun huiman 2-3 tunnin yöunin jälkeen. Nukuin sitten tossa päivällä 1 tunnin, koska ei ollut hirveästi vaihtoehtoja, kun Hanna oli sitä mieltä, mä en jaksa, mun on pakko mennä nukkumaan, joten mä sit nukaan niin kuitenkin, niin sit mä käyn suihkussa ja en mä tiedä, eipä tässä nyt sen ihmeempi oikeastaan enää tapahdu.